aikaa. Sähköistä tunnelmaa ja hermoiluakin oli ilmassa, mutta hyvää peliä nähtiin tänään, kun pöytätenniksen uusi sarjatulokas Top 80 kohtasi vanhan sarjajoukkueen Keravan pallokerhon. Olemme ottelussa Mika Wahlström ja Martti Autio. Martti Autio pelaa tässä raita asuisena. Olemme ottelun kolmannessa erässä. Keravan pallokerhon joukkue johtaa 4-1. Keravan pallokerho siirtyi 1-0 johtoon Odaalin ja Areniuksen pelin jälkeen. Autio voitti Husson ja siirsi KPK:n 2-0 johtoon, kuten myös Jokinen. Husso tasoitti 1-3 ja nyt olemme tilanteessa 1-4. Top 80 joukkueessa pelaava 16-vuotias Mika Wahlström on kuullut hyvästä rystylyönnistään. Tänään kuitenkin pelissä oli pientä hermoilua ja hän sai tunnustaa paremmakseen vanhan maajoukkuekonkarin Martti Aution. Martti Autiolla oli tänään myös hallinnassa hänen voimakas yläkierteinen kämmen lyöntinsä, jonka edessä Mika Wahlström niin monta kertaa oli voimaton. Tilanne 20-20. Pöytätenniksessähän erä on voitettava 2 pisteen erolla, joten sekä Autiolla että Wahlströmillä on mahdollisuuksia voittaa tämä erä. Pallo kuitenkin yli ja Autio siirtyy pisteen johtoon. Näin Autio on voittanut tämän erän ja tilanne KPK:n hyväksi 5-1. Ja 2 pelien jälkeen jatketaan 4 pelillä. KPK-joukkue Autio Jokinen ja Top 80 puolella. Vasemmalla puolella pelaa Husso ja Arenius. Myös 4 pelin voitti Keravan pallokerho ja samalla 6-1 päättyi Top 80 ja Keravan pallokerhon välinen pöytätennisottelu. Toisessa mestaruussarjaottelussa Kaiku Turusta hävisi Tip Tikkurilalle 4-6. 2-3. Miesten puolella Suomi otti puhtaan voiton 5-1 Belgiasta. Naisten 2 pelin mestaruuden vei lopuksi Hollannin Bettine Riiseko. Miesten 2 pelin finaali oli yllättäen täys ruotsalainen, siinä Mikael Appelgren voitti Euroopan mestaruuden erin 3-2 vastustajanaan vain 16-vuotias Ruotsin Jan-Uwe Waldner.